No terve vaan taas. Kiropraktikko Perttu Mäkinen täällä, moikka. Mä oon se tyyppi, joka puhuu paljon siitä vaagushermosta, palautumisesta, hermoston toiminnasta. Ja mä todellakin toivon, että sä saat näistä videoista vähän apua ja vinkkejä, että miten säkin voit siellä sun arjessa parantaa sitä sun kehon ja hermoston ja mielen palautumista. Ihan kaikkia. Niitä kaikkia voidaan parantaa näillä vaagushermoharjoituksilla ja opettamalla ymmärtämään sitä meidän hermostonkin toimintaa syvemmällä tasolla. Että siitä mä puhun. Niin, mutta mikä se siis on se vaagushermo? No sehän on se meidän kehon ja hermoston tärkein hermo. Se on palautumisjärjestelmän pääkytkin. Ja sen toiminta tosiaan vaikuttaa siihen, että miten se sun keho palautuu. Sen takia me nykyään mitataan sitä sykevälivaihteluakin kelloilla. Pystytään näkemään dataa sieltä, että missä se sykevälivaihtelu liikkuu, koska se kertoo tosiaan siitä vaagushermon aktiivisuudesta. Ja tosiaan, jos se vaagushermoaktiivisuus menee tosi heikoksi, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että sulla on just ongelmia ylipäänsä palautumisen kanssa. Sun hengityksestä voi tulla pinnallista, sun niska-hartiaseutu voi alkaa helposti jännittymään, sun ruoan sulatuksessa, sun suoliston toiminnassa voi olla vaikeuksia, sun sydämen syke voi olla tavallista korkeammalla. Et tällaisia ensimerkkejä voit alkaa itsekin huomaamaan, jotka voi olla viitteitä siitä, että siinä sun vaagushermon toiminnassa voi olla jotain hieman parannettavaa. Niin, niihin mä nyt keskityn, mutta sellainen hieman vähemmän puhuttu asia, joka liittyy hyvin vahvasti tähän vaagushermon toimintaan, on sellainen kuin meidän ryhti. Ja tästä harvat puhuvat itse asiassa mielestäni tästä ryhdin merkityksestä siihen vaagushermon toimintaan, vaikka se mun mielestä on todella oleellista tässä kaikessa. Mä en sano sitä, etteikö olisi hyödyllistä tehdä meditointia ja tehdä erilaisia vaagushermoa vapauttavia ja aktivoivia harjoituksia, mutta mä korostan, että myös sillä sun ryhdillä on suuri merkitys siihen, miten se sun hermosto pääsee toimimaan. Ja tässä mä nyt tyypillinen juttu, että mitä nykypäivänä näkee paljon, kaikki varmasti alkaa tunnistaa, että kun tämä meidän pää lähtee painumaan eteenpäin, meidän kaula lähtee suoristumaan, meidän hartiat lähtee kumartumaan eteenpäin, meidän kyfoosi täällä meidän yläselässä kasvaa, eli alkaa ja pahimmassa tapauksessa voi alkaa muodostumaan tänne vähän emännän kyhmyä, koska se meidän pää on valahtanut niin paljon eteenpäin. Niin tämä asento jo yksistään heikentää sitä meidän vaagushermon toimintaa. Koska se vaagushermo tosiaan tulee ihan täältä meidän kallon pohjasta ulos, täältä korvan alapuolelta, kummaltakin puolelta kalloa se tulee alas tänne meidän kaulalle ja sieltä se sukeltaa sitten tänne kaikkiin sisäelimiin. Ja tosiaan, jos se on täällä kallon pohjassa, se vaagushermo puristuksissa tai ei pääse toimimaan täysin optimaalisesti juurikin siitä syystä, että jos se ryhti on lähtenyt painumaan eteenpäin, sun pää on painunut eteenpäin, sun rintalihakset on kireellä, sun kyfoosi on kasvanut täällä yläselässä, emännän kyhmy on muodostunut, niin se kaikki vaikeuttaa sitä meidän vaagushermon toimintaa ja sitä kautta vaikeuttaa sitä hermoston palautumista. Eli silloin kun se vaagushermo ei pääse tekemään sitä työtään, mitä sen kuuluisi, koska se on hieman puristuksissa ja vaikeissa olosuhteissa, niin sitten se vaikuttaa ihan kokonaisvaltaisesti siihen sun hermoston toimintaan, joka voi näkyä, että sulla on matalempi sykevälivaihtelu, sun palautuminen on heikkoa, vaikka sä nukut 9 tuntia, niin silti tuntuu, että sä oot tosi väsynyt. Tai mitä ikinä, vaikka sä et hirveästi edes treenais, niin susta tuntuu, että sä oot aika väsynyt. Ja sitten jos sä treenaat oikein kunnolla, niin sitten tuntuu, että se treeni ei oikein kehittävää, vaan että sä tunnut entistä enemmän väsyneemmältä sen treenin jälkeen. No,
Toinen asia sitten, mä nousen täältä seisomaan, mutta katsotaan vähän, että mikä täällä alempana sitten voi kanssa vaikuttaa siihen vaagushermon toimintaan, niin puhutaan sellaisesta kuin lower crossed syndroomasta. Eli tuossa penkillä mä puhuin upper crossed syndroomasta, joka liittyy tänne yläkroppaa ja pään asentoon ja mitä se saa aikaiseksi. Mutta nyt puhutaan, että mitä täällä lantion seudulla, mikä on mun mielestä vielä ehkä oleellisempi asia. Niin täällä voi tapahtua siis sellaista, että pylly on yleensä pahimmassa tapauksessa hieman pystyssä täällä. Eli meidän alaselän tämä lordoosi on korostunut, ja etenkin jos sitä elopainoa on kertynyt tänne meidän vatsan seudulle, niin sitten pahimmassa tapauksessa me annetaan sen vatsan vielä massan ja painovoiman painaa sitä alaselkää enemmän vielä siihen lordoosiin, kun me annetaan sen painon täällä riippua. Niin tämähän on erittäin tuskallinen ja huono asento sille meidän alaselälle, jos me ollaan päästetty periksi näistä meidän syvistä vatsalihaksista. Kun se riippuu, niin silloinhan meillä ei ole ihan sellainen pito siellä vatsan seudulla ja niissä syvissä vatsanlihaksissa. Sitten mikä tyypillistä on siinä lower crossed syndroomassa muuta, on se, että meillä on lonkankoukistajat tosi kireellä. Ja sitä pahentaa tietenkin sitten, jos me vielä oikein liikutaan, vaikka tämähän on tyypillinen asento siis lätkän pelaajilla, tämä lower crossed syndrooma, jos mä nyt saan yhden ammattiryhmän nostaa. Niin siellä mä mielestäni näen, että siellä on vielä tyypillisempää ja useammalla henkilöllä juuri tämän kaltaista ryhtiä, eli pylly pystyssä, lonkankoukistajat kireellä, ja sehän tulee ihan selkeästi siitä peliasennosta, missä ollaan paljon. Eli pylly pystyssä, lonkankoukistajat kireellä, pahimmassa tapauksessa se vatsa saa riippua siellä pahentaen sitä lordoosia luoden tänne alaselkään entistä vähemmän siellä on tilaa niillä hermoilla hengittää. Ja pakarat ei meinaa aktivoitua ehkä niin hyvin tässä asennossa kuin olisi mahdollista. Ja nämä ulkoseudun tensor fascia latea, niin kuin tämä kalvot, on yleensä tosi tiukalla. No, sehän tulee myös siitä luisteluasennosta. Mut mikä tähän sitten ratkaisuksi voisi olla, niin siihen, että lähdetään viemään sitä meidän napaa tai tätä lantioa takaisin ylös ja eteen. Napa sisään. Näin me saadaan sinne luotua sinne alaselkään, eli alaselkään, kun se on normaalisti se alaselkä, kun se riippuu sieltä lower crossed syndroomassa, mä näytän nyt tällä mun ranteella, niin se on pahimmassa tapauksessa tällaisessa asennossa. Kun me vedetään se lantio sieltä eteen ja ylös, niin me saadaan käännettyä se paljon luonnollisempaa ja parempaa asentoon se alaselkäkin sieltä. Ja sä voit tuntea saman tien, että sinne tulee vähän enemmän hengitystilaa sinne alaselkään. Niin tätä kautta me voidaan sitten saada sitä ryhtiä ja asentoa paremmaksi. Sitten se vaikuttaa tämä lower crossed syndrooma myös tänne sun pallean seudulle, josta se vaagushermo kulkee lävitse. Ja se on itse asiassa se ehkä merkittävämpi vaikutus, mikä siellä tapahtuu tässä lower crossed syndroomassa, eli tässä, missä on pylly pystyssä, lonkankoukistajat kireellä, ja vatsa pahimmassa tapauksessa roikkuu, pakarat ei aktivoidu, tensor fascia lateat on kireellä täältä, tunnistat nämä kalvot täältä sivuilta, niin tämä asento täällä lantion seudulla saa sen, että meillä on hieman rintaranka ylhäällä yleensä, kylkiluut on yhdessä täältä takapuolelta, ja se luo tähän jo sellaista kireyden tunnetta tähän meidän pallean seudulle, mistä se vaagushermo kulkee lävitte. Ja sitten jos tässä on palleassa on paljon kireyttä, niin se tosiaan vaikeuttaa sitä vaagushermon toimintaa ja vaikeuttaa sitä kautta sitä ylipäänsä sitä meidän hermoston toimintaa ja sen kykyä palautua. Eli silloin se meidän hermosto ei vaan yksinkertaisesti
mekaanisista syistä, eli tällaisesta asentoon liittyvästä ryhtiasennosta, niin se meidän hermosto ja se koko hermosto ohjaa siis meidän koko kehon toimintaa ja sitä palautumista, niin se ei vaan pääse yksinkertaisesti palautumaan niin hyvin. Ja se johtuu ihan yksinkertaisesti tästä meidän heikentyneestä ryhdistä, joka voi lähteä liikkeelle esimerkiksi siitä, että se pää on työntynyt eteenpäin ja sitten, että se lantio on pettänyt täällä, meidän syvät vatsalihakset ei toimi kunnolla ja se on taas luonut tällaisen ylikorostetusti huono asennon sille meidän vaagushermolle toimia. Täällä alhaalla se korjausliike lähtee siitä, että viedään lantio ylös ja eteen. Tämähän on tyypillinen tuolla kestävyysurheilussa, että se on tärkeää, että saadaan pidettyä se lantio vahvana edessä ja ylhäällä, napa sisään. Ja voi nyt sanoa jopa, että pallitkin ylhäällä, jos jää ehkä paremmin mieleen sellainen. Mutta se on yksi juttu. Pallit ylös hieman siis. Näin. Mutta sellaisilla vinkkeillä mä näkisin, ja tähän yläkroppaa, niin siihen ehkä sellainen vinkki, että miten sä voit lähteä parantaa, viet hieman lapoja yhteen, ja että saat parannettua tätä yläosastoa. Sitten sä voit tehdä vähän tanssimuoveja, nyrkkeilyä, tällaista, saat sen mukaan aktivoitua, ja pidät niitä lapoja siellä, saat ne painettua sinne niin kuin tätä rintakehää vasten. Mutta ehkä se helpoin on, että viet hieman lapoja yhteen, niin sillä sä saat jo avattua sitä rintakehää ja vietyä sen tämän kropan asennon parempaa asentoa. Pää seuraa sitten sieltä kanssa vähän parempaa asentoa, kun sä vedät ne lavat yhteen. Hyvä. Siinä sulle sellaisia tärkeimpiä vinkkejä, millä sä voit lähteä sitä ryhtiä vähän parantamaan ja sitä kautta parantamaan sitä vaagushermon toimintaa. Eli se ryhti vaikuttaa merkittävästi sun vaagushermon toimintaan. Pitäkää se mielessä. Se, että teillä on pää edessä, heikentää vaagushermon toimintaa täällä. Sitten se, että meillä oli se alaselkä pylly pystyssä, lonkankoukistajat kireellä, se yleensä luo tähän pallean seudulle kireyttä, joka heikentää sitten sen vaagushermon toimintaa ja palautumiskykyä täällä suoliston alueella. Pidetään hyvää huolta siitä ryhdistä, koska se vaikuttaa ensinnäkin siihen vaagushermon toimintaan, ja silloin jos se vaagushermon toiminta heikentyy, niin se vaikuttaa myös siihen meidän hermoston toimintaan ja yleiseen palautumiseen. Voi syntyä uniongelmia, voi syntyä suolistohaasteita, voi olla niska-hartiaseutu jäykkänä, voi olla sydänhaasteita, korkeampaa sydämen sykettä, kiihtynyttä sydämen sykettä ja erinäisiä hermostollisia oireita, jotka voi olla tosi monimuotoisia, koska se hermosto vastaa niin monesta kehon eri osasta. Mutta näin. Hei, mutta jos sä haluat vielä lisää vinkkejä ja tietoa tästä vaagushermosta, mä oon tehnyt sen 5 viikon mittaisen Vapauta vaagushermo-verkkokurssin, ja tiedot siitä löytyy tuosta alapuolelta, mutta siellä on siis 5 protokollaa, jolla me vapautetaan sitä vaagushermoa, parannetaan sen toimintaa, saadaan sitä sykevälivaihtelua pikkuhiljaa paranemaan parempaan suuntaan, ja sitä kautta sä voit löytää sitten takaisin siihen niin kuin omaa ja rentoa, iloiseen, mukavaa olotilaa, sellaiseen luonnolliseen rauhantilaan, levollisuuteen, yhteistyökykyisyyteen. Ja että sitä kautta sä saat kasvatettua sitä sun hermoston kapasiteettia käsitellä näitä kaikkia jatkuvia muutoksia, piippauksia, ruuhkavuosia tai sitten ihan sitä vanhuusajankin kaikkea kuormitusta ja rasitusta ja kaikkia niitä muutoksia, niin sitten sä voit oppia sietämään ehkä vähän paremmin näitä, kun me saadaan luotua sinne hermostoon sitä rauhaa, levollisuutta ja kykyä käsitellä niitä muuttuvia tilanteita ja asioita. Mutta toivottavasti innostuit ja tuut mukaan, olisi kiva nähdä sut siellä. Moikka!